Vittu tää taustakuva. Nyt lähtee mainokset. Noni. Hello. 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 Tarkenna. Tällä ei varmaan mainokset lähde. Kello on vitun 3.03. Sen takia meillä on Unirytmikään huppari päällä. Ja minä kysyin teiltä Snapchatissa. Käykää äddää mun Snapchat tässä. Skurt. Että mikä me tehdään näistä. Täällä on niin kun, suurin osa on oikeesti niin kun ihan järkeviä videoita. Puhelin. Suurin osa ihan järkeviä. Mutta te valitsette ton viimeisen, mikä on niin kun ainoa meemivideo. Mutta mä kuvaan sen. Valkeakosken slummi. Skr, skr. Vaikka faijalle onkin vaan joku 500 metriä, niin menemme silti mopolla. Oi ai. Meikäläisellä on nyt terpi lähtee pian. Mä tän viikon loppuun mennessä yritän saada tän myyntiin. Mä laitoin postiin tulossa uusia osia. Alun perin meinasin fiksaa tän. Siis etää muuten toimii tää vittun kaasu. Se on vaan leikattu täältä päästä, kun se vähän halkes. Ja sit se on haljennut tuolta alta, niin se ei pysy kiinni, minkä takia se on kengän alla kiinni, mut ei se toimi, mä en jaksa vaihtaa sitä, uusi maksaa 30, mut sit pitää hommaa vielä uudet tupet, ja koska sit ne ei matchaa, ja mulla on tulos uusi seisontatuki, jalka, mitä, joo, mä kadon vettä, ei mitään, mutta mulla on uusi seisontatuki mennyt, koska toi halkes, tai ei haljennut se, ei vaan pysy enää, jos teillä on. Niin. Matkaamme isälleni, koska minä en omista puntaa, ja se on vähän oleellinen tähän challengeen, että mä tiedän milloin se kilo on tullut. Ja seuraava juttu, mä tiedän, että tykkää jättää tämän lämpiämään, tämän moottorin, mutta kun toi jalka ei enää pidä. Joo. Pysyyköhän se tossa? Ei saatana. On se ihan nätti, varsinkin kun ottaa huomioon, miltä se näytti vakiokatteilla. Mutta nyt. Joo, mun faija, se on lähtenyt lomalle. Se on jättänyt sen etuoven auki. Sen etuovi oli rahollaan. Voi vittu. Wow. Eli toisin sanottuna, mä. Kyllä. Ne 54.7. Wow. Joka tarkoittaa, että minä olen. Mä en. Miksi kutsutaan niinku pikkukiloja? Niinku, joo, mutta minä olen iso poika ja minun normaali painoni olisi 56 kiloa, eli olen vähän vittu päällä kilon alipainoinen, joten nyt juomme vettä, kunnes olen normaali painoinen, koska mä veikkaan, että te ette keksi, mistä saisi omenoita tähän aikaan. Mulla ei mitään vitun hajua, miten ruoansulatus toimii. Mutta mä oletan, että mä pystyn juomaan itseni normaalipainoon, ainakin siihen asti, kunnes mä käyn kusella. Joten vittu, tänään testi. Sitä kaatui jo mun housuille. Ai vittu. Paljonkohan mukissa on vettä, ihan näin niinku paituveen. Tietäis vähän, kuin monta mukillis mun pitää juua. Mä Googlen perusteella tosiasi, että normaalit vitun kahvimukit on ilmeisesti noin 2 desilitraa, ehkä vähän alle, ehkä vähän päälle, joten tässä olisi 8 desilitraa, ja mä oletan, että 10 desilitraa on litra, koska jos nyt ihan totta puhutaan, mä en vittu muista. Mulla puuttuu ihan vitusti tämmöstä niin kuin hyödyllistä yleistietoa, mutta mä tiedän, että jos vastasyntynyt vauva ei hengitä, sitä kuuluu taputtaa hellästi jaloille. Ja se jostain syystä rupeaa hengittämään yleensä silloin. Miksi? Tämä on hyvin ei-nautinnollista. Hakekaamme lisää vettä. Musta tuntuu siltä, että mä oksennan aivan kohta. Joten pidämme hetken tauon ja minä kerron teille lapsukaisille vitun hienon tarinan. Tää oli ennen mun huone. Mä olen asunut täältä ikävuosista 0-13 tyyliin. Tätä yläkertaa käytetään ilmeisesti jonkin tasoisena varastona, minkä ymmärrän. Mutta tässä oli minun sänkyni, mutta silloin minulla oli kerrossänky, koska sattunut kuin tässä alhaalla. Ja minä nukuin yläsängyssä.
Olin menossa 7-luokalle, herään herätyskelloon ja katson tänne käytävään. Täältä, tuolta rappusista, tulee mies, joka on about mun isän kokonen. Ja se kävelee tuonne, missä on varasto lisää. Ja mä oletan, että se on mun isä. Totta kai, se asuu täällä. Sitten menen alakertaan ja mä tajuan, että mun vanhemmat lähti töihin 3 tuntia sitten. Kuka vittu se oli? Mitä vittua? Joo, mut kuitenkin. Täällä tapahtuu aika paljon tämmöistä vitun rannan paska, niin kuin tämä ovi, tämä vitun jättikokoisen vessan ovi on vaan randomisti auennut joskus. Itse asiassa aika moneenkin kertaan, mutta täällä ei vittu tuule. Ja tää on, niin kuin saatatte huomata, aika tiukassa. Et vittu, en sit tiiä. Sit toinen, täällä kuuluu aika usein vaan randomisti puhetta. Ja se kuulostaa tosi paljon suomen kieleltä, mutta mä en niin kuin ymmärrä, mitä ne sanoo. Ja sitä tapahtuu kaikista eniten täällä kellarissa, mikä on... Kyllä. Mutta jos joku pystyy selittämään mulle, mitä tuolla yläkerrassa tapahtuu, se olisi aika hienoa, koska mä tiedän, että yksi, se ei voi olla niin kuin unihalvaus, koska mä pystyn liikkumaan, koska mä sammutin sen herätyskellon herätyksen. Ja sitten 2, mä tiedän, että mä oon nukahtanut uudestaan ja se ei ollut pelkästään, tai se olisi ollut pelkästään unta, koska kun mä menin alas, mä en ollut myöhässä koulusta ja aika ei ollut edennyt niinkään. Ja mä haluan niinku tässä välissä tsekata, että mä tiedän, että se vesi ei varmaan ole kadonnut mihinkään mun sisältä. Koska mä en usko, että sitä pystytään hävittämään noin nopeasti. Lisäksi on ihan vitun paha olo, joten tänään testis. Oh. 0,5 kiloa vielä. 0,5 vitun kiloa. Pojat, me tehdään tää. Vittu, tää ei oo... Vittu, tää... Tää ei oo namia. Jaa kavereille, että mä saan ainakin 30 tästä videosta. Jos mun matikka on oikee, me olemme saavuttaneet 56 kiloa, eli normaali painon. Skyr, skyr, vittu. Onteks valmiina? Huhuu! Yes! Ai saatana, että... Vittu, tää on, siis tää on turhaa, ajanhukkaa ja vitun paha olo. 5/5. Nyt sun on pakko iskeä sitä vitun liikkeä. Pakko! Ja niin kun minä menen takaisin elämään elämääni sen jälkeen, kun olen kussut kaiken tämän veden ulos, jossa yksi pizza on mulle 4 ateriaa, koska mulla on pieni masu. GM, GN valmiiksi.